nyt kamereita leipille. Hyvää ruisleipää. Jerrillä näyttää olevan kiire. Siellä on Timo. Ei saa tulla näkee. Tänne Jeri. Mikä ääni tuo on? Tästä lähti tästä fleksistä. Jeri laukkaa oikealle. Ei sinne pellolle kannattaa. Jeri ihan röhkii. Ja siinä on. Voi, mä en tiedä, kummassa laissa on. Eihän Jeri nyt hevosia Jeri, mikä tämä on? Jeri, katso! Mikä tuo otus on? Jeri, mikä tuo on? Ei liian. Hei, se ei ole sähköisku! Jeri! Ei! Okei, juokse sitten vapaasti. Tänne Jeri. Hei, tää on vähän vaikeeta, Veronika. Jeri! Voi! Nyt tää tuli hulluksi. Hirveä röhkintä. Oh. Niin. Jeri, älä juokse! Ei liian lähelle. Mitäs Jeri tuumii? Mitäs? Jeri, mene! Huomia, Eeva. Wow. Kysytäänkö Martilta? Martti ei oo täällä. Olen Leevi ja olen ihan kauhuissani, kun tuo yksi räksyttävä rakki tuolla haukkuu. Leevillä on uusi koppi. Erittäin kiinni. No, ei uskalla mennä. Haki vaan vähän juokoa. Heippa!